2023. Mä oon täällä kahvitauolla. Tänään on lähdössä sinne Tampereelle ja teen tässä siis kotona etäpäivän, työpäivän ennen sitä ja sitten illaksi lähden käymään Tampereella. Ja mä oon siis ihan älyttömän iloinen siitä, että kun mä toissa iltana nukkumaan mennessä julkaisin tuon mun ensimmäisen videon. Ja mä jännitti siis ihan hirveesti. Ja ennen kuin mä rupesin nukkuun, niin mä katsoin, että 5 ihmistä oli tilannut mun kanavan. Ja okei, ajattelin kyllä siinä kohtaa, että 3 niistä oli kyllä varmaan mun omia lapsia. Mut kuitenkin, siellä oli pari ylimääräistäkin ja hyvin onnellisena rupesin nukkumaan. Ja nyt on kattonut, tällä hetkellä siellä on, oliko 25 tilaajaa jo. Ihan mieletön määrä. Mä yritän nyt ahkerammin tässä, varsinkin nyt niin kuin tässä alussa, kun tätä opettelen, niin ahkerammin kuvata ja julkaista noita, että mä oppisin käyttämään tuota kameraa ja sitä editointiohjelmaa. Jatkossa en varmaan ihan niin tiuhaa tai en tiedä kuinka, mutta mä yritän nyt ahkerasti kuvata ja pitää tuota kameraa mukana, niin saisin kuvattua. Mut ihan hirveästi kiitoksia kaikille, jotka olette katsonut sen ja katsotte ehkä nyt tätäkin ja olette tilannut mun kanavan, niin mä oon hirmun iloinen, että siellä joku muukin on kuitenkin katsonut sitä kuvaa, pelkästään mun lapsi. Kaikenlaista omankin silmään osu semmoista, mikä häirihti siinä. Mulla oli siinä joku ihme filterikin, mitä mä en saanut pois, että esitteli siinä mun otsaryppyjä, kun Pipo oli kireellä, mutta siinä videolla ei näkynyt kyllä yhtään mitään, että se oli niinku silottanut kaikki pois. Ja niin jostain syystä siinä videolla oli huono äänenlaatu, kun katsoin sitä sitten niinku itse TVn kautta, kännykän kautta, kun mä katsoin sen, niin mä en huomannut, mutta mä en tiedä mistä se johtuu, oliko mä jotenkin nuo mikit ihan miten sattuu vai tai pois päältä tai jotain, en tiedä. Yritän opetella. No joo, mutta nyt mä alan syömään, että mä kerkeän syömään tällä kahvitunnilla vähän jotain. Ollaan menossa paikan päälle. Tunnetaan siis se, joka sen dokumentin on ohjannut ja leikannut. Ja mietittiin, että jos ostetaan sille kukkia, mutta pitääkö me ostaa Hannerin Laurillekin kukkia? No, vaiherikas projekti on ollut ja todella opettavainen ja antoisa. Pärittäristen, ääniväristen, soitin Hannelelle. Kaikki teidän ystävät ja tuttavatkin pääsee sen dokumentin sitten näkemään. Ihanaa iltaa teille. Nyt kattokaa dokumentti, nauttikaa siitä ja illasta ja toisistanne. Ja sen jälkeen mennään sitten tuonne syömään, siellä on kaikkea hyvää ruokaa. Esku ja mun romanssi, niin se, me ollaan aina tunnettu vetoa toisimme. Thank you.
takana päin ja nyt mä oon tässä kävelemässä asemalle iltajunalla kotia. Tehtynä. Mä ajattelin, että mä heti muutaman sanasen sanon fiiliksiä. Oli kyllä mukava reissu. Kiva oli lähteä vähän kotua pois ja vähän viettää erilaista iltaa. Ja tämän dokumentin ohjasi tämmöinen 19-vuotias Cindy Holm, joka on siis suunnitellut, ohjannut ja editoinut itse tämän dokumentin. Jotenkin kun Hanneli Laurin on tiennyt tietysti sen hänen työnsä kautta, niin sitten kun tuon dokumentin niin katsoi, niin tuli semmoinen fiilis, että voi että just tohon ihmisenhän mä haluaisin tutustua. Mutta eihän mä sille sano mitään sanottua. Se ihmetteli, että mikä toi on, kun mä tämän mun kamerani kanssa pyörin, niin tää nyt on tämmönen. En mä tätä osaa tästä käyttää viime viikolla osti. Siis siellähän oli paikalla media, siis siellähän oli paikalla Iltasanomat ja mitä joku Hämeenlinna-lehti, mitä siellä oli, en mä edes muista. Sitten mä tämän minun kamerani kanssa siellä asiantuntevasti kuvasin. Kyllä. Joo. Ja siellä oli näitä mun tyttäreni ystäviä. Niin siellähän tosiaan joku sitten sanoi, että niin, kuulitsako pientä vlogia? No, joo. Joo, kyllähän mä tässä pari päivää sitten yhden video, testivideo julkaisin siellä. Ja eikä mennyt kauaa, kun joku toinen niin sanoo, että joo, mä kuulin, että sulla on oma kanava. Joo, mulla on oma kanava, siellä on tasa yksi video. Ei mitään paineita nyt sitten jatkossa niin kuin tämän kanssa. Sitten joku vielä sanoo, että no niin, mä saan katsoa se sieltä sun YouTube-kanavalta sitten tästä ensi-illasta. Niin kuin. Kyllä, joo, riimatavaraa tulossa. Että selkeästi rakkaat lapseni, erityisesti tämä yksi, niin on mainostanut minun YouTube-kanavaani. Koska en odottanut, että minua tiedetään vielä Tampereella. Kerroin lapsilleni tästä ensimmäisestä videosta, laitoin perhe WhatsAppissa sen menemään, että tämmönen, kommenttia. Ja sitten omille Insta-seuraajille. Tämä piti olla ihan tämmönen pikkuinen sisäpiiri juttu, niin ei ole enää. Nyt kuulkaa tietää. Siis ihanaa, kun ihmiset niinku, tuollakin, kun mä sitten vaan, no ei tämä nyt tämmöistä opettelua ja vasta yksi video ja bla bla bla, niin ihana kun ne sitten, niin kun, että ihana kun vlokkaat, joo, siitä se kuule lähtee ja jatka vaan ja kuule kauhean tsemppihenki päälle. Sitten mä itsekin vaan, joo, on kyllä tosi kiva kun mä vlokkaan. Mutta siis tosiaan ilta oli kyllä mukava, siis tarjoilut oli ihan huikeet. Siis tässä luki tässä kutsussa vaan, että jotain pikkupurtavaa, niin voi kertoa, että ei todellakaan ollut mitään pientä. Ja mua harmittaa, kun mä en kuvannut sieltä sitä tarjoulua, että pikkasen jotakin makeita sitä kuvasin ja sitten kakusta otin kuvan, mikä oli muuten aivan mielettömän hieno kans. Mutta siis joo, en kauheasti kuvannut, kun jotenkin tuntui, että ei kehtaa tuon kameran kanssa häiriä siinä, kun toiset ottaa ruokaa. Ja itsekin yrittää ottaa ruokaa, niin, mutta oli mahtavat tarjoilut. Hannele Lauri oli kyllä niin kuin, hän on upea nainen kyllä kerta kaikkiaan. Hän sanoi niin kuin tosi hienosti siinä lopussa, että hän oli niin kuin otettu, että tämmöinen nuori opiskelijatyttö haluaa niin kuin hänestä tehdä niin kuin dokumentti, että hän oli heti, että totta kai hän lähtee siihen mukaan. Niin hän puolestaan niin kuin nosti tätä nuorta tekijää siinä niin kuin esille. Hän oli kyllä loistava kaksikko, että voi hyvin kuvitella, että tämä Hannele Lauri on ollut tämä Cindyn esikuva, niin kuin hän sanoi. Kiitos kaikista palautteista ja kannustuksesta ja tsempeistä tähän mun suureen blogiuraani. Tämä on mun toinen video. Pitän olla ottamatta paineita tämän illan palautteista tuolla ensi-iltatapahtumassa. Kyllä tästä. Mä luotan siihen, että minusta tulee vielä oikein mainio blokkaaja eikä blokkaaja. Kiitos kun katsoit ja toivottavasti tykkäsit ja pistä peukkua ja tilaa mun kanavaa ja laita hälytykset päälle, että saat ilmoituksen aina kun multa tulee uusi laatuvideo. Moikka!